Johanna Virtanen ja Susan Aho, eli Kuunu Kuiskaa, ja päätitte sitten lyödä hynttyyt yhteen. Miten tämä duo on saanut alkunsa? No, itse asiassa vähän yli vuosi sitten saatiin sähköpostiosoite. Siis sähköposti, nyt meni ihan pölöslölö. Meili. Meili tuli. Meili tuli, että perustaka ei vaan. Siis sanon vaan. Sibelius Akatemian postituslistalle tuli viesti, että meiliä, että tarvittaisiin Saksan kiertueelle semmoinen trio tai duo, tai joka soittaa suomalaista vanhaa iskelmämusiikkia ja ehkä kansanmusiikkia. Sitten siinä oli, että me oltiin kuitenkin jo vähän makusteltu sitä, että olisi kiva soittaa värttinä musiikin lisäksi jotain muutakin musiikkia, niin sitten ajateltiin, että vitsi, pitäisikö perustaa bändiä, jos päästä tuolle kiertueelle. Mitä sitten tässä duossa? Vahvuudet varmasti pääsee esille. No eri tavalla kyllä kuin värttinässä. Ja tietenkin on nyt ihan hauska laulaa kahdestaan, koska siinä on sitten erilaiset puolet pääsee esille. Ja tietenkin nyt tämä musiikki on täysin erilaista kuin värttinämusiikki. Ja tässä meidän duossa molemmat myös soittaa, mikä eroaa myös värttinästä. Mm. Siis mä saan Sussulta niin paljon energiaa, että tämä on mahtava tehdä Sussun kanssa yhteistyötä. Että voi sanoa, että minään päivänä ei ole tylsää. Aina on hauskaa. No entä Sussu, minkälainen tuo Johanna on? No sä käytit tuon energian, koska mun mielestä se menee kyllä niin perin, että sä oot enemmän se niin kuin meidän se semmoinen jaksaa tyyppinen. Aamusta lähtien. Joo. Tarkastellaan Euroviisuja noin yleensä. Minkälaisia muistoja teillä tulee Euroviisuista mieleen? No, lapsuudesta muistaa, että se oli yksi parhaimmista kyllä musiikkiohjelmista. Niitä ei hirveästi silloin edes ollut, mutta hyviä muistikuvia. Ja välillä sitten se ehkä jäi vähän taka-alalle sitten nuoruusvuosina, että sitä ei niin paljon seurannut. Tänä päivänä mulla on semmoinen traditio, että mennään aina ystävän luokse. Hänellä on semmoinen iso skriini, niin aina kun tulee sitten nämä itse kisat, niin viettämään iltaa ja katsotaan.